Huomenta vaan. Tänään onkin nyt vähän erilaista hommaa tässä. Mä oon menossa tänne ajokoneelle hommiin tänään. Tää meidän pienempi ajokone. Ponsse Vicentti. Vanha peli jo. Itse asiassa pitäisi tulla ihan tässä lähiaikoina uudempi ajokone tähän näin. Sen näköinen vähän niinku harvennusajokone, mutta tällä hetkellä tässä nyt on sellainen hehtaariaukko, mitä ollaan ajamassa kahdella kelavarustuksella tääkin, ja tuntuu olevan kyllä tarpeen, että on sen verran pettää kyllä maat joka paikassa. Nyt on niin sanotusti kelirikko jo alkaa olla päällä. Hakkuuhommat on niin vähissä, että sillähän minäkin täällä sitten on vähän ajamassa näitä puita kiinni välillä. Joo, mutta eihän siinä mitään, niin ajetaan kohta vähän puita. No niin. Käyn vähän hakemassa vaikka 6 tukkia tuosta yksi kuorma. Näytti oleva viakasoja tossa sen verran, että ei pitäisi mennä kovin pitkään. Eilen illalla jo kävin yhden vuoron harjoittelemassa tässä näin, ja kyllä tuntui jotenkin nosturiin lepattavan niin hirveästi. Tietysti tää on aika vanha konekin jo, että on tällä jo tästä saa joku 13 000 tuntia ajettu. Ei oo ihan enää mikä kaikkein timmimmässä kunnossa oleva peli. Mutta hyvä kone kumminkin vielä, että on pidetty kunnossa. Joo, tässä on näitä sorvikasoja. Tää vaikka näistä yrittää jotain kerätä. Kylläpäs tässä penkki meenaa narista. Nuo kerättävä varmaan toiselta urolta. Käydään täältä hakemassa nää. Täällä oli muutama muistaakseni. Tuolta käyn vaan hakemassa pasurista. Tässä on vähän pujoteltava, kun tässäkin jo taimia yritetty säästää, niin otetaan täältä nää 4 pölkkyvää. 5 kutosta ja 4 ysiä puuta tuossa. Kummiska ei jaksa tää vekotin nostaa noita kaikkia 5 kutosia kunnolla kerralla, niin otetaan tuosta nyt pari sitten ensi. Sinähän miten lepattavaa kuvaa tuleeko taas kamera tuossa päässä kiinni. Siinä onkin 3 laatua jo. No, on niissä värit, eiköhän nuo löydy tuosta. Käännetään toiseen suuntaan, niin ei paista tuo aurinkokaan vasten kasvoja. Sitten lähdetään tästä varastolle päin takaisin menemään. Kyllä tästä pitäisi kuorma saada kyyti. Siinä on jo tullut tuoreita tuulekaatoja sen jälkeen, kun
moto on käynyt hakkaamassa. Mistäs kautta minä nyt vetäisin nuo tuolta alapuoltahan ne on veettä. Kohan tuon koevutukinkin tuosta, kun on yksittäinen jo. Sen kasa on niin paljon kauempana, että jos ei sitä viitti varmaan vie kasalle asti, mutta onpahan nyt tulla varastula sitten. Mulla kosin. Tuossa on taas sitten pari. Siinäkin on vissiin 4. Tuo mennään tuo erittelypanko tuolta nosta ylös, mutta ei kai se hae ton mitään. No. Taas vähän keskemmältä. Joo, tässä pienen koneen nosturissa ei ole ihan älyttömästi voimaa, niin nää isoja tukkeja ei enää täyttä kourallista nostellakaan. Että nyt lähti jäähytyskennon puhistuskin päällä. Tuntuu, että loppuu voima ihan totaalisesti tästä vekottimesta. Siitä. Toivottavasti tuo nyt laskee tuo no eiköhän ne siihen asetu. Vähän tällaista hapuilevaa tää minun ajaminen on. Nuo jätetään nuo puut seuraavalle uralle. Tästä on niin pitkä. Pitäis kääntää konetta tuonne linkkuun. Anna ylettä, niin mä otan vaan tältä puolta nyt. Tässä on seuraava kasa. Hyvät on kaseat. Meidän ykkösmotomies tehnyt tähän näin niin sanotusti. Ei oo minun hakkaama aukko. Kyllä se meinaa jäädä tuo erittelypankko tuonne ylös nyt, mutta eiköhän se siitä, kun vähän painoa latastaa lisää, niin ei liiku mihinkään. Painoa latastaa vähän lisää, niin ruppee laskemaan. No nyt heijaa tuonne väliin. Sinne asettunee. Tuosta otetaan nuo 249. Kohta laitettava jo nosturiin vissiin toisiin liikkeisiin lisää vauhtia. Siitä pari otetaan. Siellä on 5-2 taas. Tuossa. Mikäs me tän laittaisin? Laitetaan se vaikka tuohon tollaseen laitaan. No se löytyy siitä. Kyllä nousis pufferilla pikkasen paremmin, mutta tää K70 nosturi on kyllä tarkoitettu vähän niinku harvennusten ajoni. Siitä varmaan pitäisi saada
No, liikkukaa. Tulee, mutta hitaasti. Alaspäin menee nähtävästi hyvin. Vähän töksähti. Kohta on kuorma täynnä ja tiepakkakin riittää toinenkin kuorma käydä hakemassa mäntytukkia tuolta jostain kauempaa vaikka, niin tuosta nakataan. Siinä 2-4 metristä taitaisi olla. Näin etetään tänne ihan pykälää kunnolla. Sinne tippu nätisti. Onks nuo nyt 4-9 vai mitä nää on? Oh. Tää ei raukkaparkka jaksa nostaa ja vetää jatkopuomia samaan aikaan kunnolla sisään. Montas tukkia siitä nyt rouhastaa mukaan. Ai, just jaksaa nostaa. No. Ahnella on. No ei kun se meno jaksaa. Tulee. Lypsetään ne ylös sieltä. Noin. Ne on siinä. Tuo vetää sitä sermiä. Nyt en ota kyllä kuin 2 tuosta. Tuntuu jotenkin aika raskalta tää puu. No. Hitaasti kasvanutta tietysti, niin on sellaista tiukka syistä puuta, niin se voi painaakin aika hyvin. Kyllä se on niinku ei se jaksa nostaa noita. Yksitellen ruvettavaa lapioimaan näitä. No, asetuhan nyt siihen johonkin. Alkaa olla kuormakin kyllä jo täynnä pikkuhiljaa. Sitä ei tähän varmaan laitaa enää saa. Tuohon sais varmaan ainakin yhden, menisikö 2 peräti. Siinä kestä. Joo. Ei muuta kuin penkki ympäri ja purkuhommiin. Ei oo pitkä matka tuohon varastolle. Ei ehkä ihan näin isoa kuormaa kannata edes ottaakaan, jos olisi pitempi matka. Tosiaan katten kokossa konnessa tuo kantokyky niin älytön kummiskaan on, että en kyllä nyt oikeastaan muista paljon. Se varmaan, no se on varmaan 12 ja 14 tonnin väliin jotain, mitä on tää kantavuus ilmoitettu tällaisella koneella, että tossa voi olla vähän nyt yli kuormaakin jo. Tajellaan näitten kantojen yli silleen suht rauhallisesti, niin
siihen niitä on ruvettava puottelemaan sitten. Näinkin mukava ottaa aina näin ylimmät täältä, kun siitä lähti ihan nätisti. Tuo oli vissiin otettava yksitelle tuosta. Tässä vähän taaksepäin ajoin nähtävästi liian pitkälle. Tältä lajilta voisi saada pariikin. Nyt lähti kyllä 3. Saiskohan näin jotenkin tiputettua tuonne? Menee vauhdilla. Varo vinkuu vaan siellä niin, että ne meno kääntyä sitten. No, kyllä ne siihen asettuu. Siitä lähti pari. Nyt jos sais nää 2 tästä, niin pääsillä toloppa missä. Ei jäänyt väliin. Tuon vois puottaa tuohon monttuun ehkä. Noin. Toistepää olisi ollut ehkä vähän parempi. No en tiedä, kyllä ne asettuu tähänkin. Jos sais tuosta vielä pari. No ei lähtenyt kuin 1, mutta en viti ruveta ronkkimaan. Mä täytyy joskus nostaa yhdenkin. Pääs heittämässä nää 4 ysit tähän. Tässä vähän matka päässä ja oliks siellä pari 4 metristäkin oli sitten ja se on kalteva paikka. Siihen 4-9 tukkia sitten. Metrisiä kasaa tulloo tuohon, niitä ei paljon tuukka koko Savotalta. Sitten nostetaan tuo 5-2. Siinä niin kuin näkyy, niin siinä on tuplaveritys tuossa 5-2 ja 5-6 ei ollut veriä ollenkaan. Ja 4-metrisissä on sininen, että tälleen näitä lajitellaan sitten ajomiehen helpottamiseksi. 5-2 ei tule kuin muutamia tästä Savotasta. Nyt joutuu kyllä peruuttaa tuonne 5-6 kohille, että saadaan kaivettua nuo 4 ysit sitten tuolta. Tuosta otettua keskeltä. Lähteekö sieltä nyt jo 3 lähtee? Meinaa mennä vähän vauhdilla taas.
Tuostakin saada 3. No, ei meidän jaksa nosto. No, nouse nyt sen verran, että sais käännettyä kohdalla. Siihen ne on yritettävä saada. Nyt minä heitän tän koivutuki tuohon oikealle puolelle. Minä vien sen sitten, kun mulla on koivukuorma. Tai enemmän noita koivutukkeja, niin tuonne eteenpäin. No sitten kätevä heittää taas 4 tänne näin. Näitä voi tästä rohasta vähän isommakin kasallisen. Luulis ainakin, että jaksaa nostaa. Vähän vielä lähemmä. Joo, ei tää ihan luontevasti käy vielä tää homma multa, mutta harjoituksen puutetta niin sanotusti. Mä en näe mitään. Siinä on niin iso, että tuo paras nostaa yksinään. Pitäisikö se yrittää asetella tuohon ihan laitaan. Noin. Siinä oli vissiin tuo 152 keskellä, oliko? Koitetaan ottaa tuolta tuo 56 vielä. Sinne näyttäisi olevan hyvä paikka tuossa. Katsotaanhan nyt, tässä pitäisi olla tuplaväritys, jos tää oli 52, onhan siellä. Sitten vie se tuon eteenpäin. Pari 49 ja pari 56 vielä, niin sittenhän tää on tää kuorma heitetty. Ja tässä nuo erittelypankot tuona. Joo. En edes viiti yrittää tehdä mitään sellaista täysin tasaista tukkikasaa tähän näin. Kyllä nuo tuosta automiehet saa jo ihan hyvin varmasti melkein levis. No, ei käynyt pahasti. Sitten se olisi lähdettävä hakemaan toinen kuorma. Saadaan tää nosturi tänne 2 kerroin vaan. Taitaa olla iso tääkin. Siinähän se on. Haetaanhan sit vaikka mäntytukkia tuosta vielä toinen kuorma. Pistin tuon kuvauksen vähäksi aikaa seis tuossa, kun piti lähettää motit tuosta edellisestä kuormasta.
kun ei tuo näyttö saisi näkyvä tuossa videolla, niin se on niin sanotusti pimennettynä tuossa. Niin ja pajella näin päin tuonne taakse. Oikeastaan on hirveästi väliä miten päin ajelee. Tällä ajokoneella kun tää on tyhjä, tästä näkee kummiskin. Tuolla juotilaa ei tainnut enää mäntytukkia olla, niin peruutellaan sitten tänne seuraavan juoti taakse. Oi vitsi, siellä oli kanto. Siinä on vähän mäntytukkia ja siinä sorviakki. Tuolla on muutama mäntytukkikasa. Yleensä ottaen niin ajetaan niinku järjestyksessä kaikki. Tuosta nyt kuitua ei saa kuormaa tuosta edelliseltä kasalta, edelliseltä uralta, niin mä nyt kerään tästä vielä tukkia sitten toisen kuorma ja sitten sitä voi tehdä sellaisen lenkin ja kerätä sitten kuitua kuorma. Joo, tässä on nyt mäntytukkia sitten. Ja siinä ruvetaan lapioimaan tästä kyytiin. Joo. Että rupes kouraa kolistelemaan. Nyt tuli kyllä liian monta, ei. Otetaan yksi pois, niin nää vois jo ehkä tullakin kerralla. No, miten se tolleen jää? No nyt ne tippuu. Tuo paras ottaa tuo iso tuolta ehkä yksittäin. Tää kolisee. Aukas taas tuo luukku. Tuo herkiäs tuo kolina ei se yleensä ollut kolissu ja saisikos nää nyt järkevästi tähän? Nuoko tai ollako haittaa noista lajittelutuloksista? Ainakin tällaiselle kokemattomalle ajokuskille. Tarkasti on Aki tehnyt tuki kyllä. Hyvä, hyvä. Niin sitä pitää. No ei jaksa nousta. Otetaan yksi pois. Saisikos nää tänne laittaa? Noin. Nyt on nätti kevätkeli on tehdä hommia nyt. Ei sieltä lähde, ei uppo kouraa. Otetaan tästä laijasta sitten. Tuo kuusen taimikko on vähän eessä tossa noin.
Lähtisiköhän nuo pari tyvipuuta tosta kerralla? Lähtee. Ei ne niin isoja oo. Tuo puutetaan tuohon laitaan. Montas täällä vielä on? Ei täällä kuin 2. Siellä on oksa välissä. No tippuu onneksi pois. Siinä on seuraava kasa sitten. Ja se on sitten kuorma melkein täällä. Käännetään tänne laijalle nää. Voisi sitä tietysti kuvata vaikka yhden kuorman kuijuajovakki. Siitä tulee pitkä video. No ei nyt sentään. Kyllä sen aika nopeasti kuitukuormankin kerää, jos vaan puuta on. Vaan sellaista, tällaisella aukolla on vähän sellaista silippua tuo kuitu, varsinkin mäntykuitu, että siitä ei tähän oikein kunnon kuormaa saahakkaan, kun sillä on 2 metristä välissä ja no, tulee nyt sieltä. Ei halunnut tulla. Sitten annettu on vähän mokua, niin noin. Niin tosissaan sellaista lyhyttä kuitua ja sitten on yleensä paljon sitä pitkääkin sellaista, että on tullut vain 1 5-vitonen kuitu sieltä latvasta, niin sellaista kun yrität tehdä hyvää kuorma, niin se onkin sellaista nakeltamista sitten. Vielä meidän pitää tuosta 3. kasaltakin käydä keräämässä, ei ihan kuorma täyteen vielä näistä puista. Nuoka ei nouse kaikki. Tän nousis varmaan jotenkin lypsemällä taas, mutta ja kato helpommaksi se, että taitaa olla, kun nostelee tyve yksinään ja sitten napataan tuosta nuo 2 vielä. Siellähän oli vielä 1 piilossa. Otetaanhan sekin. Hirmunen mutka on siinä kyllä, mutta tosin se on varmaan 3,7 ja noin latvasta, niin siitä ei hirveetä raakkiprosenttia tuu, vaikka se raakki oiskin. En nyt oikein hyvin jäänyt siihen. Täältä seuraava kasa sitten. Sitä hyvää rauhasta täys kourallinen, mutta no melkein täysin se on tääkin. Kyllä ihan siinä ja siinä, että nouseeko. Tuolta otetaan pari. Sitä meinaa lähtee vissiin 3kin nyt. Ei kun ei siellä ottakaan. Mä ajattelin, että siellä on 3, kun tuntuu, että ei liiku mihinkään, mutta ne on vaan niin isoja pölökkyjä, että no, ei meinaa liikkua mihinkään. Tän vois laittaa tänne laitaan, kun sais. Loppaa just ikävästi tuolla kouran kohdalla vähän pistää vastaan.
Mitä sitten? Nuo olisi varmaan yritettävä ottaa kerralla. No nyt siellä on multaakin niin paljon, että puotetaanhan ne pois. Kohta on lähettävä kyllä varastolle. Alkaa olla jo sen verran iso kuorma, että vielä jos tuohon muutama tuki ottais, niin sitten on kuorma kyllä täynnä. Mites tuo nyt saadaan tuolta? Olkoon siellä, en mä viti kun sermi yli jo, niin olisikohan tää viimeinen kourallinen? Joo, en mä viti enempää ahnehtia. Tuossa on jo varmaan 15 tonnin kuorma nyt. Niin ei muuta kuin peräytetään varastopaikalle. Näyttäisi olevan tuo puntari rikki tästä koneesta, kun ei se näytä mitään, niin ei oikein tiedä, että minkä kokoisia kuormia tässä nyt on tullut otettua. Tässä on ollut paljon puuta hehtaarilla, niin kuin näkyy, niin tää on lähtenyt tästä. No siinä vielä lisääkin sitä. Tulla toisen kerrankin hakkoomaan vielä. No, koitahan nyt päristellä menemään. Mäntytukkia onkin vähän pitempi kasa tuossa. Ei oo tosissaan kovin nättiä pinoa meikäläinen saanut aikaa tuohon, mutta voisi tuo olla huonompikin vielä. Iso tukki ollut tuossa. Ruvetaan lapioimaan vaikka niitä tähän näin, niin taitaa olla sama, kun päät tasaan, niin käännetään näin päin. Tuo kasa on tuonne päin kallellaan, niin siihen on hyvä ottaa nyt, kun nää on tyvipäät taaksepäin melkein järjestää mulla tässä kyyvissä, niin oikein tää kasaa vähän. Pitäisikö se yrittää tuosta keskeltä ottaa?
siinä nyt on heti sitten pari pitkää otosteppää, mutta ei sillä nyt ole väliä, kun valtaosa on kumminkin. No, eikö meinaa jaksattais noston? Niin iso tuo tyvitukki, että rupeetais varoa valittamaan, että no, ei niitä paremminkaan siitä ja oikein saaha. Taas toloppa vissiin välissä. Heitti olla paikalla tuo toloppa just kun ottaa näitä mäntytukkia. Tässä saa kumminkin tuota aika takaa kiinni, että sais semmoiselta optimaaliselta kohdalta. No puut on helpompi laittaa tuo kasakon. Tai ainakin minun mielestä helpompi laittaa, jos se roikkuu vähän nää päät tässä näin, että silleen niin, että ois nuo etupään puut on pystyssä, niin minusta silloin ne on vaikeampi tähän asetella kyllä. Että nyt ne on aika vaaterissa tuosta. Siellä on hirmuinen tyvitu. Se on varmaan jätettävä ihan yksin nostettavaksi siihen. Otetaanpas se vaikka nyt. No itse asiassa sitä lähtikin ihan mukavasti toinen mukaan. Se ei ollutkaan niin iso miltä se näytti. No kestäähän ne vissiin tuossa. Vaikka ne olekaan kovin nätisti kourassa. Tuostolaajista jos nopettais 3. Nyt ne on vähän takapainoisesti, niin heti on vähän minusta vaikeampi laittaa niitä tuohon. Joo, kohtahan on tämä minun ajokonevideo kuvattu. Enempää en nyt piti tähän lähtöön kuvata. Saas nähdä, onko näitä ajohommia meikäläisellä enemmänkin nyt tähän lähtöön. Tässä vaan pakkia, nää vois kyllä paremmin tänne. Tietysti olisi kiva, jos olisi tullut se uusi ajokone ja olisi päässyt ihan uudella ajokoneella kuvailee. Kopsimaan kaikki maalit tolopista jo pois siitä niin heti ensimmäisenä. Paistaa vähän aurinkosilmää taas, mutta täyvetuntunen koura. Ihmeen hyvinhän se vielä nosti sen. Jokohan lähtee loput täältä. Helposti. No niin.
Ihme jojo saakeli tuo nosturi tossa asennossa. Diu. Se on siinä. No nyt on vähän ajokonevideo materiaaliakin. Toivottavasti tuli ihan julkaisun kelapusta. Mutta ei muuta kuin morjesta.